mitä hyötyä nyt on sitten siitä nestelannoittamisen aloittamisesta ja nurmitilalla. No ensiksi meidän lannoite on positiivisesti varattu. Ja se tarkoittaa sitä, että se kiinnittyy maahan, eli maan kationinvaihtopinnalle. Maassa on negatiivinen kokonaisvaraus ja siellä on tosiaan paikkoja, mihinkä ravinteet voi pidättyä. Ja se, että kuinka paljon niitä paikkoja on, niin se riippuu tietysti multavuudesta ja maalajista. Ja jos niitä on niukalti, niin kuin täällä maalla, kun on karkeita, täällä on kuitenkin multavuutta, että se kompensoi tilannetta, mutta silloin ravinteet tietysti huuhtoutuu helpommin ja kun me saadaan ne pidättymään siihen kationinvaihtopinnalle, niin niiden hyötysuhde paranee. Sen lisäksi, että niitä ravinteita saadaan pidättymään siihen, ne ei näy sitten vapaana suolana sinne maaperän mikrobiologialle. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin suola on ihan hyvä säilöntäaine. Ja miksi? No siksi, että se tappaa sitä ja estää sen biologista elämää. Ja itse asiassa se alkaa jo suhteellisen matalis pitoisuuksissa heikentää sitä, ja tietenkin mitä enemmän sitä käytetään vuosien saatossa, niin sen enemmän se vaikuttaa. Eli toisin sanoen pitkien aikojen kuluessa, mitä nyt on vuosikymmeniä käytetty vapaita suolaravinteita, niin pikkuhiljaa peltojen biologinen tila heikkenee. Ja se nähdään maan kulumisena ja se ihan tietenkin pinnan korkeuden laskunakin, että kalliopaikat pakkaa olla korkeammalla kuin parikymmentä vuotta sitten. Siitä on varmaan jokaisella havaintoja, vaikka ei nyt ihan turvemailla mentäisikään. Eli sieltä mennään siihen nitraattiin, niin jos nitraattilannoitetaan jatkuvasti, niin sillä pystytään, niin kuin Jussi tässä viittasikin, polttamaan hiiltä. Eli hiili, se palaa niin kuin mikrobitoiminnan hengityksen tuloksena sitten kun sillä pöhäytetään, niin hiilidioksidia poltetaan sieltä pellosta ja se orgaaninen aines pyrkii sen takia laskemaan. Sienet kärsii erityisesti, sienijuuret, tämmöisestä hapetusstressistä, mitä suolalannoitteella myös saadaan aikaan, eli vapailla ravinteilla. Tässä mennään vähän, mikä se suolaravinne nyt on, niin se on peräisin jostain haposta, riippuu mitä ravinnetta nyt ollaan tarjoilemassa kasveille. Ja siitä otetaan vety pois, niin se jäljelle jäävä osuus on sitten se hapon suola. Ja otetaan nyt se nitraatti, joka on niin kuin tärkein esimerkki siinä, niin typpihappo HNO3, niin siitä otetaan se vety pois, niin jää NO3-. Ja kun se nyt on se miinus, niin se ei tosiaan pidäty sinne maan kationinvaihtopinnalle. Siinä on nyt se yksi tärkeä pointti, mikä aiheuttaa tosiaan sitten tämän biologisen elämän jatkuvan tilan hitaan ja vakaan, eikä aina niin hitaankaan, heikkenemisen. No nyt sitten kun ne ravinteet on sidottu sinne kationinvaihtopinnalle, niin se biologia alkaa toimimaan normaalisti ja tietysti nurmitilalla on matoja useimmiten nähtävissä, mutta jos mennään tuonne vilja- ja perunakiertoon, niin siellä ne madot alkaa olla aika lailla kortilla. Ja täälläkin näkyy esimerkkiä siitä, että on
oliko se nyt parin vuoden vai jo vuoden kuluessa tuli madot takaisin, kun siirryttiin ne 2 vuotta. Joo. Onkimadot löytyykin omasta puutarhasta, ei tarvinnut enää velipojan tilata internetistä. Että aika nopeista muutoksista puhutaan. No nämä on semmoisia pitkänkestoisia muutoksia ja jatkuu tämä positiivinen kierre, minkä Juhakin viittasi, että kun pääsee siihen positiiviseen kierteeseen, niin se alkaa ruokkia itseään. Mutta jos otetaan niitä tarkasteluun vähän seuraavaksi näitä nopeasti tapahtuvia välittömiä muutoksia, mitä siellä rehus sitten tapahtuu, niin se oikeastaan se tärkein ja taloudellisesti nopeiten ja eniten näkyvä asia on se rehun valkuaisainepitoisuus. Ja nyt ei puhuta ihan kevyesti, että mikä on se valkuaine, vaan mä tarkoitan nyt ihan oikeasti valkuaista, proteiinia. Ja jos kaivetaan vähän syitä siihen, että miksi se valkuaisainepitoisuus, sitten proteiinipitoisuus kasvaa, niin se on ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että suurin osa meidän lannoitteessa olevasta typestä on amidimuodos, eli se on juurta sieltä ureasta ja oikeastaan se on niin kuin kemiallisesti suhteellisen lähellä virtsaa, mutta se on siinä mielessä parempi, että se virtsa muuttuu ammoniumiksi ja jopa ammoniakiksi ja lähtee karkuun, mutta tämä on tosiaan, saadaan pysymään siinä muodossa, kun me halutaan, kiinnittymään sinne katiainevaihtopinnalle. No joo, eli se typpi pysyy amidimuodossa, kasvi pystyy ottaa amidia suoraan, se pystyy ottaa ammoniumia ja nitrifikaation kautta maassa edelleen jopa sieltä amidista menee osa nitraatiksikin. Mutta se, että nyt kun kasvi ottaa sitten esimerkiksi tämän nitraatin, se ottaa sen lehdelle. Kasvi ei pysty suoraan käyttämään nitraattia kasvuunsa ollenkaan, ei yhtään mihinkään. Sen pitää aina mennä ensin lehdelle ja siellä monivaiheisen pelkistysprosessin kautta sitä aletaan työstää erilaisten katalyyttien välittämänä kohti amidia. Ja siinä on tietysti ne kaikki välimuodot, typpihapokkeet, ammoniumit, ammoniakit ja sitten päästään NH2 eli amidiin ammoniakin jälkeen. Ja sitä amidista pystytään nyt sitten ruveta tekemään suoraa valkuaista. Tai oikeastaan se ei suoraan, vaan aminohappojen kautta. Ensin valmistetaan yksinkertaisempia aminohappoja ja edelleen yksinkertaisista aminohapoista valmistetaan monimutkaisempia aminohappoja ja se prosessi jatkuu ja sitten kun ne palikat on niin kuin valmiina, niin niistä aletaan sitten lopuksi kiertää kvartaarirakenteen pallomaista proteiinia, mikä sitten menee siellä lehmän pötsistä eteenpäin. Se ei hajoa siellä niin kuin nämä yksinkertaiset typen muodot, mitkä sinne joutuu, niin ne itse asiassa tuottaa hyvin helposti metaania sitten, kun pötsin ensimmäiset mikrobit ne sitten pöhäyttää. Mut kun se saadaan sinne proteiiniksi, niin silloin me saadaan se tuotantovaikutus irti sieltä naudan läpi. Ja
jos palataan vielä pikkusen sinne maahan päin ja niihin typen muotoihin, niin tosiaan se viittasinkin jo siihen, että kasvi pystyy ottaa suoraan sitä amirimuotosta, mutta siitä menee osa aina edelleen ammonium- ja nitraattimuotoon. Näistä seuraa sitten aina joka merkkisellä, eli plus- tai miinusmerkkisellä typen muodolla on sitten tulos, että kasvi joutuu työntää sitten tietenkin aina jotain pois itsestään, että siitä ei tulisi sähkövarauksellista. Ja jos kasviin otetaan plussaa, niin se työntää plussaa pois. Muuten se rupeaa kumuloitumaan se varaus, eli NH2, myös ammoniummuotoinen typpi, niin silloin juuristoerite on vety, protoni, H+. Ja sitten jos mennään sinne nitraattipuolelle, niin se juuristoerite on OH-, eli hydroksidi. Ja no siitä voisi tietysti puhua paljonkin, mitä kaikkia ne aiheuttaa, mutta ei nyt lähdetä näissä aikaraamissa siihen kovin syvälle, mutta sen verran, että se edelleen vaikuttaa sitten se paluupostissa annettu ravinteen varaus siihen, että mitä sinne niin kuin jatkossa pystytään ottamaan. Otetaanko sinne kationi vai anioni. Ja näin saadaan suurin osa ravinteista on siis kationia, mitä kasvi käyttää, eli plusvarauksellisia. Näin saadaan myös tuettua sitä kationien ottoa sinne kasville. Tästä aihepiiristä kyllä esiintyy erilaisia mainosmateriaalia, jossa piirtäjä on piirtänyt asiaa vähän toisin. Mutta siellä otetaan niin kuin kivasti vaikka nyt kalsiumnitraattia, eli nitraatti kantaisi vaikka nyt sitä kalsiumia sinne kasviin, mutta mä oon sitä aika paljon yrittänyt tutkia, että mistä se tutkimus löytyisi, mutta vielä en ole semmoista tutkimusta löytänyt koskaan. Ja sen sijaan kaikki kirjallisuus kyllä näyttää, että se menee näin kuin tässä esitettiin. Muita hyötyjä sitten niitä edelleen löytyy, ja oikeastaan se hyvin usein se kulminoituu tietenkin sinne typen muotoon. Kasvit, kun ei luontaisesti nyt maasta saa koskaan sellaisia överinitraattiannoksia, niin sen kasvi on niin kuin, ekosysteemi on semmoinen, että siellä on niitä typen muotoja varastossa kasvit kun lahoaa ja eläimet virtsaa, on ukkosta ja salamointia, niin niistä mistään ei tule nitraattia, vaan se tulee näitä aminoryhmiä ja ammoniumia ja näin poispäin. Eli se on se luontainen tapa, mitä sen kasvin niin kuin kuuluukin syödä ruuaksensa. Tämä amidimuoto ja myös ammonium. Joo, mutta mennään nyt niin muihin asioihin. Niin, jos ajatellaan sitä heinän korjuuta ja kuivaamista ja nitraatti tietysti, koska se on suola, niin se pyrkii, niin kuin me tiedetään, jos me syödään suolapähkinöjä, niin kohta janottaa. Eli samalla lailla kun kasvi ottaa nitraattia, niin siitä tulee janoinen ja se joutuu kompensoimaan tietenkin sen ottamansa suolan vedellä, joten se nostaa sitä vesipitoisuutta, eli kasvista tulee sitten semmoinen vähän lörppö ja edelleen janoisempi, eli se veden käyttö lisääntyy ja paljonko se lisääntyy, niin se riippuu sitten kasvista, mutta riisillä se on
jopa lähempänä 50%, mutta heinämäisillä kasvilla liikutaan siellä 20-30% vaiheella. Ja jos nyt ajatellaan, että meillä olisi vaikka, otetaan nyt pyöreän luvuin, niin 500 milliä vettä varastossa, niin se on 100-150 milliä vettä, mitä se niin kuin vastaa sitten, tai minkälaista hyötyä se vastaa. Ja jos nyt tullaan tällaiseen hellejaksoon, niin se alkaa olla aika merkittävä se 100-150 milliä. Jos se nyt olisi se varastokapasiteetti 350 milliä, niin edelleen kumminkin lähestytään 100 milliä siinä parhaimmillaan siinä erotuksessa. Eli se ei ole aivan merkityksetön asia tämä vedensäästö. Solurakenne on vahvempi ja edelleen tullaan siihen samaan asiaan, että sitä solukkoa ei turvoteta, vaan sitä paremminkin niin kuin lisätään ja kasvatetaan lukumääräisesti enemmän kuin sillä nitraattipohjaisella lannoituksella. Se ainakin nyt mennään siihen kuivumiseen ja no joo, me sitä solukkoa käsiteltiin siinä ja rehun korjuun jälkeen tietenkin kun siellä ei ole sitä nestettä sitten siellä suolalla sidottuna, niin se pystyy kuivaa nopeampaa. Eli se nitraatti, kun se sitoo sitä vettä, niin se ei tahdo sieltä haihtua. Mutta jos se nitraattipitoisuus on nyt sitten olematon tai hyvin alhainen, mikä on pystytty kyllä todistaa ihan Proagrian ja Tanenin vetämillä sappinäytteilläkin täällä kaikillakin kasveilla. Siellä mitataan kokonaistyppiä ja nitraattia ja myös ammoniumtyppiä. Ne on ihan hyviä, mutta niistä ehkä Taneli mainittuu muutaman sanan tuolla lopuksi. No joo, kuitenkin se kuivaminen on tosiaan nopeampaa ja sieltä ei niin kuin puristenesteitä sitten huonoiskaan olosuhteissa kyllä oikeastaan lähde juoksemaan, eli saadaan pysymään tavara hyvänä. No sitten ihan se suoraan se nitraattipitoisuus tietysti vaikuttaa sillä lailla, että jos nauta saa nitraattipitoista rehua, nitraatti pelkistyy, eli sille tapahtuu se sama, mikä siellä kasvissa tapahtuu. Se menee nitriitti välivaiheen kautta, mutta nitriitti sitten taas imeytyy pötsistä verenkiertoon ja nitriitti ottaa tosiaan hemoglobiinishapen paikan. Ja siitä syystä rehun nitraattipitoisuudelle ja sitä kautta lehmässä oleva tai naudas olevan nitriittipitoisuuden seurauksena voi tulla välitön, tai ei voi tulla, vaan tulee välitön kuolema siellä noin 12 000 ppm, eli miljoonasosan pitoisuuden paikkeilla. Mutta se alkaa häirittämään jo huomattavasti ennen sitä tuotosta. Ja tietenkin sairaudet lisääntyy, jos ei happi kulje lihaksiin kunnolla ja maidon tuotantoon ja lihan tuotantoon vaikuttaa sitten jo paljon alhaisemmissakin pitoisuuksissa. No sitten tietenkin se rehun säilyminen, jos siellä on nitraattia, niin sieltä pääsee helposti sitten karkailemaan kun se menee hapettomaksi, niin sieltä karkailee typpikaasuja. Eli NO3 taas on se nitraatin muoto ja sieltä kun se menee hapettomaan tilaan siellä aumassa, happi palaa pois niin kuin kuuluu palaa, niin sen jälkeen siitä tulee taas se nitriitti, tai siitä voi tulla joku muukin, mutta NOx. Ja se on se kaasu, mikä sieltä rehuaumasta sitten pyrkii pullahtelemaan niin kuin poispäin. Ja siitäkin on nähnyt ihan kotimaisia vilminpätkiä, että mikä täältä nousuu tällainen kellavihreä kaasu täältä aumasta, niin silloin on nitraattipitoisuudet päässyt kyllä laukalle ja
Ja ne realisoituu nimenomaan tietenkin sellaisessa tilanteessa, että on kuivausjakso, sitten sataa vettä ja ne nitraattiliuke ja kasvi on janoinen, niin se hörppää suoraan itseensä sen nitraattipitoisen veden ja sitten siitä leikataan viikon 2-3 päästä mitä ikinä, niin kasvi ei ole kerinnyt vielä energiapulassaan sitten käsitellä sitä nitraattia eteenpäin, vaan se on jäänyt sinne nitraatiksi. Niin tästä on itse asiassa Hollannissa oli joku 5 vuotta sitten ihan karjakuolemia. Ne oli tosi pitkä kuivajakso ja sitten no Suomessakin on ollut itse asiassa pienemmällä alueella, mutta en tiedä ymmärrettiinkö niitä ihan täysin, että ne oli nimenomaan sitä nitraatista johtuvia, mutta löytyy vielä aiheesta uutisia kyllä tuolta vähän googlettaa. Et siinä kannattaa olla varovainen sitten näissä normilannoituskuvioissa, mutta meidän tapauksessa edelleenkään siitä ei tarvitse murhetta kantaa eikä huolta kantaa, koska sitä ei anneta sitä vapaata nitraattia sinne. Rehun mennään vähän seuraavan aihepiiriin, niin sitten siihen rehun määrälliseen asiaan, niin edelleen kun ravinteet pidättyy sinne maahan, niin nämä vesisateet sun muut ei häiritse sitä ravinteiden määrää tai ne ei huuhtoudu pois, joten ne on niin kuin tehokkaasti kasvin käytettävissä erilaisissa keliolosuhteissa. Oli nyt sitten liian märkää tai liian kuivaa tai liian sopivaa, niin ne ravinteet on suhteellisen vakaasti. Eikä puhutaan tämmöistä controlled release fertilizers, sillä ei nyt vissiin oikein suomalaista termiä ole vielä semmoista kielitoimisto hyväksymään, mutta puhutaan semmoisesta lannoitteesta, joiden vapautumisnopeus on säädelty tai säädeltävissä. Siihen kategoriaan nämä niin kuin kuuluu. Kuiva-ainesato, jos otetaan nyt semmoinen, mitä mä näen meidän asiakastiloilla, niin siellä on tietysti monenlaisia tiloja ja kuunnellaan niin kuin aina, että mikä se paikkakohtaisen pellon hinta esimerkiksi on, vuokrahinta, minkälaiset korjuukulut ja näin päin pois. Sieltä se tulee, että kuinka intensiivisesti sitä nurmia kannattaa pitää. Jos sitä peltoa on halvalla ja aivan ylimäärin, niin silloin voi taloudellinen optimi olla tietysti lannoittaa hieman vähemmän. Mutta niin kauan kun, tai jos mä nyt itse, ja kun mä itse tätä hommaa tein, niin kyllä mä pyrin saamaan silloin aina maksimin irti joka paikasta. Eli mennään ennemmin niin kuin sinne, että otetaan se maksimi hyvälaatuinen sato ilman kohtuuttomia riskiä. Ja sitten justiin karjatiloilla niin pystytään sieltä toisen pään kautta sitten lisäämään sitä oman viljan tuotantoa, täydennysrehun tuotantoa. Ja jos tosiaan nyt vedetään siitä jotain sellaista keskimääräistä ajatusta, niin semmoinen 20-30% sadon lisäyksiä tulee niin kuin 5 vuoden aikajänteellä. Se on vaan näin nähtävissä kerrasta toiseen. Ja sitä kun rupeaa sitten vielä ynnäämään niitä muita hyötyjä sieltä, mitä tulee valkuaispuolelta, niin täälläkin Juhallakin on siitä hyviä esimerkkejä, että kuinka paljon valkuas täydennysrehua, rypsiä on saanut laskea sitten, kun siellä säilörehus on ne valkuaispitoisuudet kohdillaan. Ja sä voit ehkä itse sitä kommentoida, mitenkä se on käyttäytynyt. Joo, tässä on tuo suu vielä tänä hampparia. No joo, otetaan tuo. Onko nyt niin
No oli justi viime vuoden kakkosrehua, kun syötettiin, niin normaalisti on mennyt semmoinen 2,7, jopa 3 kiloa per lehmä. Niin nyt puoltettiin 1,7, 1,6. Se oli viime vuonna. Joo, se oli viime vuonna. Mitä se on ollut, jos ajattelet sinne 4 vuoden taa? No ne on ollut siellä lähemmäs 3 kiloa no yleensä, mitä on joutu käyttämään siinä. Joo. Noin 1,5 kilon. Niin suurin piirtein sitä luokkaa on ollut. 1,5 kiloa per päivä per lehmä. Ja se on 350 euroa tonni, niin siitä tulee joku 20 000 euro vuosisäästö pelkästään siitä valkuaisrehun tiputuksesta.